Okei, meillä on tänään aiheena sosiaalinen media, eli tarkistellaan se kotitehtävä, taas kirjat esille. Mulla ei ole kirjoja. Oveen meillä koputettiin, sisään. Hyvä, sä löysit oikean paikan. Eli tässä on meidän uusi oppilas Eero Virtanen. Eero on teidän luokalle tullut ja tämä koulu on hänelle ihan uusi. Tervetuloa. Kiitos. Tuolla on sulle varattu paikka. Mullahan ei ole yhtään kavereita. Aikahan moni meidän luokalta harrastaa liikuntaa. Miten jos mäkin aloittaisin? Näytän kaikille, kuinka vahva mä oikein oon. Mitä toi Eero oikein tekee? En tiiä. Fail! Se nyt ei ihan toiminut. Mitä jos mä olisin huomenna vähän hauskempi? No niin, sitten kaivellaan esiin seuraava lukukirjaa ja otetaan siitä esille sivu 123. Täällä on tämä tehtävä kolmonen ja aloitetaan siitä. Hei, tervetuloa Eero Stand Up Showhun. Mitä yhteistä on Sami Heiperkillä Herpeksiä? Molemmat levii tosi nopeasti ja äkkiä kuulkaapas nyt Eero Stand Up Show. Nyt mies lähtee pihalle. Tuommoisella käyttäytymisellä ei olla täällä tunnilla. Tonne! Ja siitä käytävä rehtorin puheelle. Katsot, ettei tuu takaisin. Fail! Tääkään ei toiminut, mutta jos mä olisin samanlainen kuin muut. Tämähän on se yksi tyyppi meidän luokalta. Samatkin mua. Fail! No jos mä olisin vaan ihan oma itteni. Opettaja, saanko mä käydä vessassa? Käy vaan. Oh, mitä äijä? Mitäs tässä?